tekijänä että kokijana? Paavo Vilminko, niin onko Makinistit ry:llä nyt sitten minkälaiset lähitulevaisuuden suunnitelmat ja koko valmistaudutaan vuosiin 2008 100 vuotta ja sen jälkeen? Joo, meillä varmasti menee aika lailla saman kaavan mukaan. Siitä, että tapahtuman järjestetään. Ja sitten hallitus näkee, että asiaa viestimme ja viedään eteenpäin. Näin, että niitä tulee ja menee. Joskus saavuttaa sen elinkaarista ja sitten aletaan taas se paljon. Kyllä se on aina menee. Mutta tuota yksin, mitä tulla sinä ajattelet ja otapa kaverilta kommentti. Tulevaisuus on, että saadaanko me nuoria yhdistämään tämän kulttuurin kulttuurin harrastuksen.